Joo, minä tykkään sitä tarjaa YouTubesta paremmin kuin tykylevittiä. Se on hullu kuvaveistiä ja tuota punaservettä, että 11-vuotiaana, mä täytin vasta 62 ja 11-vuotiaana soitin Haapajärven puhaliorkesterissa trumpettia ja rakastuin sen puhaliorkesterin naisrumpaliin. Ja se olisi antanut mulle mitä vaan, mutta mä olin niin nuori, mutta mä vaihtoin sen trumpetin rumpuihin. Ja siitä asti mä oon soittanut rumpuja ja se on Kekkosen, presidentti Kekkosen ansiot, että minä oon rumpali, koska mä sain soittaa Kekkoselle. Ja Kekkonen kävi minua kättelemässä sen rummutuksen jälkeen, kun soitettiin Porilaisten marssin, niin silloin minä päätin, että minusta tulee maailman paras rumpali ja sitä mä oon siitä asti omasta mielestä ollut. Hyvä.